100 kappaleen nallirasia, lisää karhupulloja, ykkösolutta. Sitä nyt en sitten tiedä ihan varmuudella, että mikä aikakausi tämä on, mutta tämä on tämä aika klassinen Fazerin vanha konvehtirasia. Sangen komea tämmönen peltikannu. Me ollaan nyt täällä vintillä vähän tutkailemassa ja niin kuin tästä näkee, niin tämä on kyllä hyvin täynnä kaikkea roinaa, että tätä tarvitsisi saada täältä edelleen tyhjennettyä, että täällä on jonkin verran jotain tuommoista ihan muovia, pitäisi viedä keräykseen ja sitten on tuommoista huonompaa kutteria, täytyisi nostella säkit ikkunasta pihalle ja sitten on paljon puutavaraa, niin kuin tossakin on jotain keinutuolin jalasta ja mitä kaikkea ja tuo sekalainen läjä tuossa, niin semmoista puusepän tarvepalaa ja on siinä jotain suksiakin ja mitä kaikkea. Koittanut vähän täällä seuloa nyt tavaraa eri paikkoihin sillä ei, että olisi kutakuinkin samanlaiset samassa paikkaa. Siinä on näitä tämän puusepän rakentamia tämmöisiä lelurekkoja, että renkaat niistä on vielä puuttunut ja muutamista tuo lava, mutta tommosia aihioita, että niitä se täällä on sitten varmaan vanhoilla päivillä nikkaroinut. Sitten täällä on parit tommoset pönttöuunin kuoren palat, niitä on näkynyt täällä muuallakin tontilla. Niistä on nikkaroitu kaiken näköistä, että kierrätetty, mutta nämä on ainakin ihan vielä ehjät ja jossain oli vielä yksi kehä, että niistäkin voisi jonkun pienen pönttöuunin tekasta vielä. Sitten on muutamia uuninluukkuja. Tässä on ehkä nämä vanhimmat näistä. Luulisin, että tämä on ihan semmoinen malli, että tässä ei ole ollut mitään erillistä ulkoluukkua, kun semmoisiakin on ollut sitten, kun on ollut messinkisiä vaikka, että siinä on sitten erillinen kipinä luukkupari vielä niiden näkyvien luukkuparin takana, mutta luulen, että tämä saattaa olla ihan joku semmoinen 1700-1800-luvun taitteen vanha sepän tekemä luukku ja samaten aika lailla vastaava tämä on. Tämä on nyt sitten ihan varmuudella 1800-1900-luvun taitteessa tämä Porin Valun tekemä kansallisromanttinen luukku ja tämä on tämä pönttöuunin malli, eli tuommoinen kaareva. Ja tässä on tämä tuo kuvio, mikä on jostakin vanhasta kansanrakentamisesta kopioitu sitten. Tämä on aika hyvä kuntoinenkin, että pitäisi vähän herätellä tätä silmaventtiiliä tuosta jumissa ja sitten on ihan ehjältä näyttää tämä kipinä ritilläkin tässä. Et tässä olisi hyvä luukku, kun ehostaa ja pistää pönttöuuniin. Sitä nyt en sitten tiedä ihan varmuudella, että mikä aikakausi tämä on, mutta tämä on tämä aika klassinen liekkimalli. Että onko tämä nyt 1800-luvun loppupuoliskoa vai 1900-luvun alku. Nämä on vähän mysteereitä meikäläiselle. Mutta toinen luukku puuttuu tosiaan, muuten ihan ehjä tämä ja kipinä ritilläkin on tallessa siinä sisällä. Sitten meillä on täällä tämmönen joku englantilainen autoetulyhty. En tiedä, mistä on mahtanut olla peräisin. Näköistä pikku tilpehööriä. Tuossa on tämmönen väliove lukko, aika massiivinen. Suuri avainkin on siihen kuulunut. Vähän tuoreempia välioven lukkoja. Sitten on pari tämmöistä karamellirasiaa, eli tämmönen Fazerin vanha konvehtirasia. 100 gramman sisältö. Tosi hauskan näköinen. Hyvä kuntoinenkin vielä. Ja sitten ai että Fazerin vihreitä kuulia. On koko ikäni vihannut vihreitä kuulia ja edelleen vihaa, mutta tämä on hieno. Siellä on sisälläkin jotain pieniä aarteita. On korkkaamaton paketti. Partaveitten teriä, parit sikariaskit, joku passikuva, tasku ja kuulakärkikynä. Melkoinen aarrelaatikko tämäkin. Lisää rasioita on tämmönen kellolaatikko. Tämä on harmi, että tämä on tyhjä. Olisi ollut kyllä oikein mukava yllätys, jos olisi ollut sisältö tallessa. Että täällä oli
paperit ja kuitit kaikki löytyi, mutta kelloa ei valitettavasti. Se on sääli. Olisi ollut aika huikea löytö. Sitten on näitä kaikkia törkylaatikoita ja tuolla on tuommoinen nallirasian kansi. Täältähän löytyy saunarakennuksen ullakolta niin täysiä nallirasioita ja vähän vanhaa dynamiittiakin. Se oli sellainen mukava yllätys, kun sieltä rojun keskeltä tuli vastaan niitä yhtäkkiä. Ja siinä sitten pari puhelua ja tuli hetken päästä poliisit katsomaan, että saadaanko tavarat pihalle sillä lailla, että pysytään vielä hengissäkin. Se oli aika hauska episodi tällä jälkikäteen ajateltuna. Olisi pitänyt dokumentoida paremmin ne, mitä sieltä löytyi, mutta ei siinä jännityksissä sitten oikein tullut mieleen. Tässä oli joku tämmönen keräyslipas. Siinä on presidenttikahvipaketin jämät. Näitä on kaikkia pahvirasioita otettu talteen, niihin on saanut kerättyä kaikkea sitten. Sitten on näitä kaikkia pulloja. Niitähän on tuolla ollut varmaan videoilla näkynyt aiemminkin, kun ollut esillä meikäläisellä. Mutta täällä on sitten myös jotakin mehupulloja ja yrttijuomapulloja ja siirappipulloja ja sitten näitä pikakahvikarahveita ja tämä onkin vähän tuoreempi. Tämmönen litra Sparin Jaffa appelsiinijuomapullo. Tämä on kyllä komia. Ja Pepsiä ja Spritea ja Team. Karhu. Tämäkä ei mikään älyttömän vanha ollut muistaakseni tämä pullo. 81. Koffia. Mikäs siinä on? 90. Ja sitten on jo Eurosopperin laagerolut ja tässähän oli 2000 tämä. Että tämä on varmaan semmonen pullo, mikä oli tuolla jossain alakerran nurkissa, että täällä on nuoriso käynyt vähän maistelemassa olutta, kun tämä talon edellinen asukas ei kyllä enää noihin aikoihin ole elänyt sitten, kun tämä pullo on tehty. Tuossa on hienonmuotoinen pullo. En tiedä mikä pullo on se mahtanut olla. Medica, siinä on joku lääkepullo, se yskänlääkettä. Tuossakin oli muuten tuommoinen vanha Jaffa. Tässä on sitten näitä keinotuolin jalka-aihioita ja yksi pokasaha näkyisi olevan ja sitten tuommoinen päästä vedettävä parhaat päivänsä nähnyt sänky. Tästä päästään nyt kurkkaa vähän paremmin sitten tätä puusepän tarvepuukasaa, että tämä aikanaan perkasi hiukan sillä, että koitin katsoa, että mitä kaikkea siinä on ja tietynlaiset samoihin paikkoihin. Että tuolla on tommosia vanhoja vetolaatikostoja, niin niissä on kanssa jotain puupalikoita. En nyt muista mitä niihin laitoja, mutta kuitenkin kävin tämän sillä lailla suurpiirteisesti läpi, kun aloittelin siivoukset. Että kyllä tässä niinku, jos ei nikkarointiin, niin ainakin polttopuuksi on tavaraa, että kaiken näköistä. Olihan siellä siellä on semmoinen kokoomaton tuolikin. Osat oli jossain tossa niinku, jossain oli ja katsotaan nyt löytyisikö. No täällähän oli lisää sitten tätä puusepän tarveosaa ja keskeeräisiä projekteja, mutta täällä on näitä tuoliosia. Täällä oli muistaakseni ihan periaatteessa kaikki osat yhteen valmiiseen löytyy. Sellainen siro pieni tuoli. Tuossa näkyy muuten kanssa noita osia. Niitä on tänne sitten jäänyt. Ja tuossa on muuten lisää. On selkänojan osia varmaankin. Ja onhan siinä tuokin laatikko täynnä. Ja tuolla on lisää, joo. Olihan näitä täällä. Ihan on tämmöstä liukuhihnaa tehtyä, että on näitä tuoliosia sitten täällä, kun olisi vaan joku, ketä jaksasi jatkaa sitten. Ja tuossahan on tuommoinen prässikin tuossa alla, että se on varmaankin viiluja liimannut sitten sen avulla. Uskoisin näin. Aina muuten unohdan, että täällä oli tämmönen yksi
jakkarakin vielä, mitä tuolla asuintiloissa on käytössä. Et tämä on kyllä aika rapsakka. Sitten on noita lisää pulloja, on tommonen Porin oluen sitruunasuuda, sitten on karhupulloja, lisää karhupulloja, ykkösolutta. Tuossa on joku tommonen ampeli tai mikä tämä on, kukkateline, tommonen käsityönäyte. Sitten on jotain sapluunoita ja sahanteriä. Kaiken näköistä täällä edelleen on, vaikka kovasti täältä on kyllä tavaraa lähtenyt, kun aikanaan siivoamiset aloitti. Sitten täällä on paljon näitä vanhoja ikkunanpokia ja tässä on joku todella vanhat pokat nämä, tämmönen parivaljakko. Hyvin koristeelliset ja pieniä ruutuja. Ja sirot puupuitteet. Sitten on tommonen nivaska, tommosia ehkä hiukan tuoreempia pokia, mutta ne on jostain tosi vanhasta rakennuksesta purettu. Varmaan se, mikä tässä viereisellä tontilla aikanaan oli 50-luvulla purettu ja rakennettu jo joskus 1700-luvulla alun perin. Ja uusi nippu ikkunoita siinä. Vanhoja pokia, näillä ei oikein nyt sillä lailla hirveästi virkaa ole. Ehkä johonkin sisätiloihin voisi jotakin. No, tämmönen peltipalju, mikä tämä oikea nimitys, komia se on. Vesikauhoja. Tämä on tämä sarviksen tämmönen neliskanttinen ja suorakaiteen muotoinen ja sitten on Ortexin tämmönen vähän perinteisempi kuin siivilläkin siinä on. Ja sitten on tommonen oikein komia hyväkuntoinen peltiämpäri. Vähän jotain moskaa pohjalla, mutta muuten on kyllä tosi nätissä kunnossa tämä. Ja tuolla oli tommonen sarviksen taas tommonen neliskanttinen vati ja sitten on tommonen pyöreä vati tuossa. Vähän on noita astioita täällä kuivausritilässä tuossa. Porin karhumuovin tämmönen säilytysastia. Ja lisää kuppeja ja kippoja siinä ja sangen komea tämmönen peltikannu. Tässä ämpärissä oli leima, mutta tässä ei näy mitään leimaa sen kummemmin. Ja vielä yksi tommonen vatikin ja kenkärasvoja ja keittiötarvikkeita. Ja jälleen kerran hirveän nivaska sapluunoita. Yllätys. Ja niin täällä on kaikkia näitä vanhoja tapettejakin. Niitä voitaisiin hiukan vielä kurkata taas tosta nyt sitten. Tuon näköistä tapettia olisi siinä rulla. Tätä taisi ollakin tuolla alhaalla silloin kun tänne tulin. Tuota en muista nähneeni. Onko nämä sitten kaikki samoja nämä loput? Taitaa olla jo. Ja mutta tuolla on vielä. Tätä oli siinä olohuoneen seinällä. Sitä oli näköjään täällä melkein. Olisiko joku puolen rullaa tuossa. Reipas puon. Siinä on meillä kotikutoinen jäähakku. Olettaisin, että jäähakku. Siinä on vanha höylänterä kiinnitetty tämmöiseen kirveen varteen ja sillä sitten hakattu. Sitten on tuossa joku vyönsoljen kappale. Varmaan kenkärasvapurkki. Oli tämä. Tyhjä se ainakin on. Sitten on jotakin varmaankin vernissaa. Ja tuossa on taas tommonen yksi nallirasi ja tämä on tyhjä.
tyhjä rasia, mutta aika hieno kyllä, että säilyttää täällä 100 kappaleen nallirasia. Niitä oliko niitä 2 vai 3 täysinäistä tosiaan siellä saunan päällä. Ja täältä löytyy sitten tämmönen mini-aaren nurkkaus. On tämmönen lelupanssarivaunu Made in Hong Kong. Vanhoja tulitikkuaskeja. Näitä on täällä kanssa niin paljon nurkissa, että voisi tehdä näistä joskus ihan video. Sitten on mustepurkkeja. Ymmärtääkseni nämä 2. Ja tuossa on varmasti jotakin lääkepulloja nuo. Ja sitten on tommoset Nokian hakkapelitot. Mallia pieni. Jostakin kotimaisesta leluautosta varmaankin. Täällähän on muuten kattorakenteena tämä tämmönen perinteinen vanha vuoliaiskattotyyppi. Eli täällä menee molemmin puolin tuommoinen vuoliaispuu, tuommoinen iso palkki ja sen varassa on sitten nuo selkäpuut. Ei ole semmosia nykyaikaisempia kattotuoleja sitten varsinaisesti, mutta täällä on sitten myös nämä kitapuut tietyn välein menee tässä. Että matalatilahan tämä on sillä lailla, että ei tänne pystyisi mitään asuintiloja rakentamaan tänne ullakon puolelle. Että vanhat rakennuspiirustukset löytyi, missä oli tuo laajennus tähän rakennukseen sillä lailla, että tämä olisi korotettu. Voi ne näyttää myös jossain kohtaa, mutta tämä on tämmöinen ihan niin kuin vanhan ajan asumattomaksi vintiksi alun perin rakennettu kyllä. Sitten väliseinän kohdalla on tuommoinen palkki myös. Tässä on toisessa päädyssä tämmöinen pieni ullakkokomero, että sai rumpusetin sinne. Ei nyt hirveästi soiteltua tuo, mutta on kumminkin varastopaikka niille, että tämmöinen pieni koppi tässä. Kyllä tässä tosiaan vielä hommaa on, että tämän tyhjäksi saa tuota eristämistä varten. Mutta tuossa kun keljet lämpiää, niin irrottaa tuosta toisesta päätyikkunasta keskikarmi. Se on semmoinen irrotettavissa oleva ja sitten alkaa pudottelee tältä tavaraa pihalle ja katsella vähän sitten, että mitä pistää säilöön ja minnekin. No, toivottavasti viihdytte tällä kertaa täällä Kalliomäen ullakkotunnelmissa ja kiitoksia katselusta ja nähdään taas seuraavalla kerralla.